Ja moikka vaan jälleen kaikki! Kuten useat muutkin videon tekijät, myös multa on tullut useita videoita, joissa kamera seuraa mun mukanani matkoilla. Kuten jotkut kai tätä genereä tykkäävät kutsua, My Day-videoissa seurataan tiiviisti päivän kulkua kaupungilla kävelemisestä aina kaupoissa shoppailuun. En tiedä, oletteko te huomannut, mutta nykyisin mulle tulee kuitenkin yllättävän vähän tämän tyyppisiä videoita. Ja mä luulen, että te ehkä ennemmin ootte tottuneet mut näkemässä tekemässä videoita tältä työpisteellä. Mutta siihen löytyy erittäin yksinkertainen syy, nimittäin. Mua hävettää kuvata julkisilla paikoilla. Mä aina luulin, että mitä enemmän mä kuvaisin videoita, sitä nopeampaa mä tottuisin siihen kadulla kuvaamiseen. Mutta ei, se on vieläkin aivan yhtä järkyttävää kuin aina ennenkin, ja mä huomannut, että mä oon jopa alkanut välttelemään sitä. Mä näytän muutamia esimerkkejä kulissien takaa, kun mä oon tehnyt tällaista MyDay-kaltaista videota, kuinka kiusallista se todellisuudessa on. Tää Rovaniemellä kuvattu video on erittäin hyvä esimerkki. Kuten huomaatte, ensimmäinen keräilen ihtiä, niin siellä kukaan ei varmasti ole ympärillä. Mä varmistin hyvin selustani. Sitten mä alan puhumaan, ja se on tosi jotenkin kiusallista. Tämä on oikeasti niin parasta, että on päässyt takaisin käymään Rovaniemellä. Ja niin kuin huomaatte, nyt mä kuulen takaa äänen. Mä heti piilotan kameran mun taakse, niin on sille, että okei, eestäkään ei tule kukaan. Okei, yritetään sitten taas uudestaan. Ja sitten taas mä huomaan, että voi ei, takaa joku tulee. Ja mä heti piilotan kameran. Se on mun kohdalla aina tämmöistä 1000 kameran piilottelua. Mä en kehtaa kuvata ihtiäni tällä tavalla. Musta se vaan näyttää niin tyhmältä. Mulla tulee tosi epävarma fiilis siitä. Tässä videossakin heti kun kamera laitetaan päälle, mä ensin katon vasemmalle ja sitten oikealle. Ja sitten vasta alan puhumaan. Mä aina varmistaa selustan. Tässä kun mä tuun junasta, niin huomaatte, mulla näkyy oikea yläkulmassa sormi. Ja se on sen takia aavistuksen tuossa linssin päällä, koska mä koitan selkeästi piilotella tuossakin sitä kameraa. Mä pidin sitä kameraa tuossa mun navan korkeudella samalla kun mä kävelin junasta ulos ja mä toivon, että kukaan vastaan tuli, jos ei huomaa sitä kameraa. Sitten juna-asemalla, nopea huolestunut luukki kameraan. Okei, tästä saa hyvää kuvitusta, kun Joona kävelee juna-asemalla. Ja nyt äkkiä kamera taas piiloo, kun joku huomas mut. Tää on aivan hirveä kahta, tuntuu tuskalliselta. Ainoastaan silloin, jos mä kuvaan muitten videontekijöiden seurassa, niin silloin se on luontevaa, koska mä tiedän, että ne kaikki ihmiset mun ympärillä, niin silloin ymmärtää sen, mitä mä teen. Mutta tuolla kaduilla, kun ventovieraat voi tuijottaa mua, niin silloin se on vaan kiusallista ja tosi epämukavaa. Yksi hyvä sanonta YouTubesta on, että tee sellaista sisältöä, mitä sä itse kattoisit. Ja nimenomaan mä itse en kato hirveästi sellaisia MyDay-tyyppisiä videoita, tai ylipäätään mä en hirveästi seuraa videoilta itsessään niitä persoonia, vaan enemmänkin vaan viihdyttäviä videoita. Mulla on ihan sama, että mitä se videontekijä tekee vapaa-aikanaan, mitä se vaikka shoppailu ja tehnyt ja seurata kaikkia sitä juoruja, että mitä sen arkeen kuuluu. Mä en yhtään tykkää tämmöstä kalastelusta, mä tykkään vaan yksinkertaisesti katsoa viihdyttäviä videoita. Ja varmaan sekin on yksi syytä, minkä takia videon tekijänä mä oon jo napannut tehdä tämän kaltaista sisältöä, koska mä oon itse kato sellaista. Totta kai silloin sellaiset videot kiinnostaa, kun ne on toteutettu erittäin hyvin, mutta usein mulla jää vähän sellainen fiilis niistä videoista, että se on vaan tylsää. Usein se sisältö on mun mielestäni laahaavaa, heikosti tiivistettyä ja aihe, minkä ympärille video on tehty, ei vaan kiinnosta mua. Ja tässä on myös se riski aina, että se video nojaa todella paljon siihen, että sinä päivänä oikeasti tapahtuu jotain kiinnostavaa. Mutta mitä jos vahingossakaan mitään kiinnostavaa ei vaan tapahdu sun ympärilläsi koko päivän aikana? Sitten siitä tulee vaan tosi tylsä video. Kun mä teen matskua, mä haluan videon antavan mulle itselleni jotain. Mä haluan sen olevan itselleni mieleistä. Mä tykkään pureutua todella paljon aiheisiin ja suunnitella sitä rauhassa työpöydän äärellä. Miten tästä aiheesta voisi saada kiinnostavan ja itseäni miellyttävän kokonaisuuden aikaan? Tää tapa taas tuntuu enemmänkin vievän multa kuin antavan mulle kokemusta. Musta se on vaan tosi häiritsevää koko ajan kantaa kameraa mukana. Jotenkin vaan väkinäistä yrittää kuvata vähän kaikenlaista asioita sun ympäriltäs. Ja totta kai mä ymmärrän, että jotkut osaa tehdä tosi hyvällä balanssilla sitä, niille se on varmasti erittäin mieleistä, mutta mun omalla kohdalla se ei vaan oo toiminut. Se ei oo mulle millään tavalla vaan hauskaa. Mä haluan vaan kaikessa rauhassa nauttia mun ajastani silloin, kun mä oon matkoilla, ilman että mä osittain elän sitä hetkeä sieltä linssin kautta. En mä halua sitä häiritsemään, mä haluan omiin silmin kokea ne matkat, missä mä oon menossa. Esimerkiksi nyt viikonloppuna mä olin Helsingissä perjantaista sunnuntaihin ja se oli todella hieno viikonloppu ja mä tiedän, että siitä olisi tullut varmasti jopa kiinnostava video, koska mä tiedän, että sieltä olisi tullut kiinnostavaa sisältöä, mutta kun en mä halua sinua sinne mukaan, mä haluan itse nauttia siitä hetkestä. Kamera, sun duunis on olla täällä kotona, missä mä omassa mun työympäristössäni pääsen tekemään videoita. Siellä sä oot messissä, mutta et matkoilla. Ja jos ylipäätään mä kuvaan matkalla, mä en todellakaan halua kuvata mun omia kasvojani. Silleen sä menet hienoihin paikkoihin ja sä kuvat enemmän itseäsi kuin ympäristöä. Mä en yhtään tykkää siitä, koska ympärillä on niin paljon kaikkea kiinnostavaa. Kuvatkaa sinne! Joten
en mä tiedä, ehkä mä en oo vaan löytänyt semmoista omaa tapaani tehdä tollasia videoita. Eihän siinä oo pakko olla ollenkaan vaikka Joonan naama, että pelkästään ympäristöä mä vaikka tähän mikkiin teen voice-overeita. Että mä olin käymässä siellä ja täällä ja sit löytyy kaikkea tämmöstäkin kiinnostavaa. Ehkä mun pitäisi vaan harjoitella sitä erilaista videontekotyyliä. Mutta tuollaisilla matkoilla mun oman Lärvin kuvaaminen on kaikista vähiten mielenkiintoista katsottavaa silloin. Kuitenkaan mä en mun kanavaltani todellakaan poissulkemassa täysin tämmöstä spontaanimpaa videontekotyyliä. Ja usein yhteistyövideossa ne jopa pyytää, että hei, voisitko tehdä tällaisen maideen, että tuut käymään vaikka täällä meidän tapahtumassa ja näin. Ja okei, totta kai mä haluan suostua niihin, etenkin jos se tapahtuma on mielenkiintoinen, mutta te voitte olla varmoja, että silloin kun mä oon kuvannut sen, mun stressitasot on ollut 100 pykälää korkeammalla ja sitä on jännittänyt tehdä, koska mä en ole niin varma itsestäni noissa tilanteissa. Mulla on jatkuvaa epävarmuutta siitä, tuleeko tästä videosta kiinnostava. Ehkä mun omista tämänkaltaisista videoista eniten mä olin tyytyväinen Herpa Yökylässä videoon. Siihen oikeastaan se rakenne jopa toimii aika hyvin. Ja lisäksi tää video, missä mä olin helikopterissa ja pääsin veivaamaan Hartwall-areenalla, se oli kans ihan hauska tehdä, mutta molempien näiden aikana mua jännitti hirveästi tehdä sitä, että tuleeko siitä hyvä video. Ja joku saattaisi nyt kysyä, että minkä ihmeen takia on sua jännittää tämmösen videon kuvaaminen, sä kuitenkin teet mielelläsi videoita, mutta nämä molemmat esimerkit oli yhteistyövideoita, joten silloin mua pelotti se, että mä tuun epäonnistumaan siinä. Ja sitten taas, jos mä teen omaksi huvikseni tällaisen videon, silloin mä vaan turhauttaa se, että onko tässä tulossa ihan tylsä video, ja usein editointipöydällä mä oon silleen, juu, mä en julkaise tätä, tästä tuli huono. Joten mitä mun pitäisi tehdä, että mä alkaisin pitämään tämänkin tyylisestä videontekotavasta? Mä en oikein ole varma. Varmaan se vaatisi erillisen kameramiehen, esimerkiksi Tokiopojissa, kun Sami kuvasi niitä, niin silloin mä tykkään kameralle esiintyä. Mulla on sellainen itsevarmempi fiilis, kun joku kuvaa mua ja näin. Tulee vaan sellainen fiilis, että jos ulkopuoliset näkee meidät, niin ne on silleen, no ne saattaa tehdä vaikka televisio-ohjelmaa, toi on niille ihan luontavaa. Mutta jos sä yksi ihteäs kuvaa, niin sä oot vaan friikki kaikille. Ja ylipäätään Japanissa kukaan ei ymmärtänyt, mitä te puhuitte, että se oli helppoa. Jos muut videontekijät katsoo tätä videota, niin kertokaa, onko teillä yhtä paljon ongelmia tällaisissa tilanteissa. Niin kuin, musta vaan tuntuu, että mä oon niin yksin tää asian kanssa. Kaikki muut niin hienosti tuolla kadulla aina kuvaa itseään. Mä oon vaan itse tosi epävarma tuollassa. Ja pelkästään jos mä katon muiden videoita, kun ne kadulta näin kuvailee, ja siellä selkeästi ihmisiä kulkee koko ajan taustalla näin, niin mulla alkaa niissäkin ahistamaan sille, että oispa hirveä olla tuo henkilö tossa, kun se kuvaa tuolla, muut kattoo sitä. Mun muassa näitten syitten vuoksi mä paljon enemmän viihdyn silloin videoiden tekemisestä, kun mä saan tehdä täällä omassa työpisteessäni niitä. Plus, että niin kuin mä sanoin, mä tykkään enemmän pureutua aiheeseen ja miettiä täällä, että okei, miten tästä saisi kiinnostavaa sisältöä tehtyä ja näin. En mä tiedä, kai tää on sellainen mun oma mukavuusalue, mistä mä mielelläni haluais poistua. Plus, että mä oon kokenut, että mä oon joissain aspekteissa kuitenkin kehittynyt paljon myös tämän kaltaisessa videontekotyylissä. Ja mä haluan enemmän myös jatkaa tätä. Suuri osa mun videoista, mitä mä oon suunnitellut, painottuu siihen, että mä teen sen kokonaan mun omassa kämpässäni täällä. Joten, niin. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä te olitte tästä mun ongelmastani. Onko tää turhaa jännittää tämmöstä asiaa vai pystyisittekö samaistumaan muhun, että minkä takia toi olisi tosi ahdistavaa vaikka kaupungilla kuvata ihteään. Ja ootteko te ylipäätään tykännyt tällaista videoista, mitä mä teen tässä mun omalla työpisteelläni? Vaikka te tykkäiskään, mä tekisin sitä silti, koska ite mä nautin sitä todella paljon. Mutta niin, jättäkää sinne kommenttia ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Eiks niin? Nähdään siellä. Moikka vaan kaikki!